katsojat, tervetuloa mukaan. Tänään meillä on vieraana Thomas Andersson, joka on juuri palannut Euroopan kiertueeltaan. Tervetuloa, Thomas. Kiitos, kiitos. Ja mitenkäs matka meni? No, matka meni ihan hyvin, että oli hyvä tiimi ja yhteydet pelasi. Saatiin kaikki kasaan heti, kun tuli jotain ongelmia. Ja muutenkin loistava reissu ja paljon kokemuksia tuli. No, oliko sitten näitä ongelmia? No ei mitään kummempia ongelmia, että Juha siinä yhdessä vaiheessa vähän hävisi ja se myöhästyi junasta ja sitä sitten etittiin siinä pari viikkoa ja Hollannista sitten löytyi. No, joko seuraava kohde on valittu? Joo, seuraavaksi varmaan mennään tästä Ruotsin läpi Aasiaan ja siellä on varmaan sitten seuraava ja sitten nyt tässä odotellaan Juhaa, että se lähti Tanskassa käymään ja sitä vielä odotellaan sitten tässä. Kiitoksia haastattelusta, Thomas. Olisiko teillä vielä lisättävää tähän loppuun? No Juhalle voisin lähettää terveisiä, että Juha, jos katsot tätä, niin palaa kotiin, että täällä sinua odotellaan. Joo, kiitoksia Thomas ja takaisin kisastudioon.